saavutti Chiang Mai. Ensitunnelmat on hyvät. Ainakin taksi halpaa, vaikka on kämänä. Onko se toi Kristi? Vanhan kaupunki maksaa tää taksi joku alle 4 € yhteensä. Eli kestää joku 10 minuuttia. Kaikki oli sama hintaisia. Vaikka mihin suuntaan menis, niin kaikki taksit oli sama hintaisia. Kenttä oli kans ihan hieno, mut Samu ei kyllä voita. Ihan älytön. Mennään tsekkaan. Tuleeko joku Tallinnan kirkkotorni mieleen? Tule. Tässä on jopa joulutunnelma vähän. 30 astetta liian paljon vaan. Let's go to the match. Nyt ollaan jännää. Mennään kattoo Viron poikia. Yes. Ei kun Viron poikaa. Kauheesti Tai ehkä mäkin menen matchaan. Jep. Niin sä voit olla, tiedätkö, varavaihtoehto. Edustamat siellä. Virolainen pääottelija Championship palkintona, niin yritettiin ottaa tästä petseen, mutta kaikki on virolaisen puolelta. Täällä on toi hattu päällä. Joo, kysytään. Pitää muuten kumartua. You're blessed now. Rest and bless. No niin, meidän eka pidempi road trip. Onneksi hyvillä skoottereilla kesti vähän päälle tunteja. Ja tänne me selvittiin. Hyvät tieolosuhteet oli. Kaunista luonto. Pitää vähän moottorilla olla vaan. Taikut vaihtaa kaistaa ihan miten sattuu. Siinä saa olla kyllä hereillä. Yhtäkkiä saattaa joku vaan niinku tulla siihen. Onneksi ei ollut hirveästi liikettä. Hyvä tieto loppuun. Tultiin tänne onks tää Sticky Waterfalls? Se on kaunis semmonen camping-alue ja sain luvat lentää dronellakin. Tää ensin katso mistä on sopiva lentää. Niin. Onko tossa jotain spessu-tapahtumia? Tää on joku camping place, teoks? Ne varmaan tulee tänne pitää leiriä tai jotain. Kiva. Nice color. Yeah. You're collecting butterflies.
Chiang Mai marketti kyllä ylittää no, taas odotukset. Joo. Kyllä tänne pitää tulla takas. Hyvät hinnat. Niin. Hyvät hinnat. No niin, saavutti juuri vähän aika sitten paille ja matka tänne oli aika mutkikas. Mutta meni hyvin, 2,5 tuntia ehkä ajallisesti ajomäärä oli tunnit sinne tänne ja pysähtykset. Niin, Taukoja. niin sinne tänne ja on kyllä hieno vuoristo oli kyllä näkyvissä. Oli paljon myös sitten noita tulvin aiheuttumia vahinkoja näkyvissä kanssa. Joo, välillä mahtui just yhdellä autolla siitä vaan. Oli ne niinku rinteiden vallit oli niinku sortunut sen tiellä. Just. Tää asti meidän halvin majoitus, mitä ollaan päästy varaamaan, niin tää oli 5 € yö. Oliko se per naama? 200. Niin, melkein 6 €. Joo. Approved. Aikaisemmin oli ju 10 € halvin. Eli tuplat saatiin pienemmäksi. Yeah, buddy. Any other day, any other time, I'll be on my way. There was a time when you tried and you said, why would you fight what was inside? That wasn't part of the plan. Now I know there's a couple looking for some reasons. Tell me there's something wrong with it. Tell me there's something inside that I need. You know I'm not gonna stay the night. Oh, I just need one reason. I know there's nothing wrong with this. Hard to pretend it's not what I want. Way too close to read my mind. I know you got your reasons, yeah. I know the meaning. I know you're still healing, babe, but you're still appealing. Hope you don't think I'm reaching, but I got feelings to the ceiling. And I'm still in my feelings, yeah. You know you're very well seasoned. I know you got your reasons, yeah. I know the meaning. I know you're still healing, babe, but you're still appealing. Hope you don't think I'm reaching, but I got feelings to the ceiling. And I'm still in my feelings, babe. Ottaa jopa paikallisesti. Ei tää ihan sillä näe. Kyllä isoin ja ehkä paras kaksoi mitä me ollaan otettu. Jee. Vaihteeksi polkupyörät alle kun... Eiks tää oo vittu chilliä? Mut kyllä mä skuutterikin sorry. Niin ollaan. You know what you're doing, don't look in my eyes. Oh, that one time when I say what I said when the room's over. Only been 2 times. Vähän jo kerettiin pelästyä, että ei päästääkään kattoo elefantteja, mutta kyllä tänne kun Taimaaseen tulee, niin pakkohan se käydä katsoa kuuluisat Taimaan elefantit. Jep. Niin. Itä 3. kertaa Taimaassa en ole vielä käynyt, niin nyt mennään kun on... Kun me ollaan nähty jo 2 kertaa nähty, Niin. on niin huonoissa oloissa. Joo. Meillä mennä rappuun. Nyt mennään oikein leikkimään, niin... Nyt pitäis olla semmosia vapaina meneviä elefantteja. Se on niinku ihan semmonen... Mikä se on?
Shelter. Jep. น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างงานแล้วก็เต้าไม่เบาแล้วจมูกยาวๆเขาเรียกว่ามีเขี้ยวไต้งงเขาเรียกว่างานละบิวมีตาลายหายาว Elephant elephant you never see elephant elephant I know the meaning. I know you're still healing, babe, but you're still appealing. Hope you don't think I'm reaching, but I got feelings to the ceiling, and I'm still in my feelings, yeah. You know you're very well seasoned. I know you got your reasons, yeah. I know the meaning. I know you're still healing, babe, but you're still appealing. Hope you don't think I'm reaching, but I got feelings to the ceiling, and I'm still in my feelings, babe. You know you're very well seasoned. Wow. Ei se sinne pitää. Missä ne sapkaa? Ollaanko me sapkaa? Pitäisikö meidän evakuoida? Paikallismarkkinalle. Joo, ollaan menossa tekemään thai-ruokaa. Ja nyt voidaan vähän tässä käydä läpi, mitä kaikkea tässä niinku local marketilla on tarjolla. Mieti paljon tällaiset luumutomaatit maksaa Suomessa rasia. No joku 3G tai jotain, tiedätkö? Nää maksaa 10 patia eli joku 20 senttiä. Wow. 25 senttiä. Mä oon tehty koussoi. No kyllä se eilinen kausi oli vähän paremmin. No niin, terve. Ollaan lähdetty Chiang Maista nyt lennolle suuntaan Hanoiin ja otetaan vähän yhteenveto tästä taikusvierettystä 29. päivästä. Laskettiin tässä kulut yhteen, minkä verran meillä meni yhteensä. Et meidän budjetti oli niinku reissu alussa se 50 € päivää ja se melkein täytettiin. Alkupuolella meni tietty kohta samoilla enemmän kustannuksia just asumiseen ja muutenkin tavaran ostamiseen, että alkaisi elämä sujuu. Ja Itellä meni se Koh-Samma, just laski, se oli vähän reilu 50, olisiko se ollut 51 € keskiarvo. Eli se oli laskettu niinku, mä olin laskenut vaan kaikki mitä mun meni päiväaika, kaikki majoitukset, sit mitä käytti kuljetuksia, just skootterivuokraa ja sit kaikki niinku ihan turhat ostokseksi olin laskenut siihen, niin sehän just johonkin 51 €. Ja jos mä nyt laskee jotain lahjoja ja niinku jotain muistikortteja, mitä mulla oli tarvetta dronen vakuutusta, niin mun mielestä mä sain kokonaiskustannukseksi 29 päivää. Se oli 42 € päivä, eli se teki yhteensä 1230 muistaakseni. Ja siinä oli siis niinku pakolliset kulut, kaikki skootterit, majoitukset ja
myös sitten ruoka-alot. Majoitukset meillä meni keskimäärin 12 € päivää. Alussa meni enemmän, myöhemmin vähemmän. Ja ruoka samalla tavalla meni alussa enemmän ja myöhemmin vähemmän. Eli 12 € per päivä pärjätti niillä. Tietysti kaikki nuo lennot ja kuljetukset ja nämä on niin isoja kuluja, mutta kyllä jos asus paikan päällä, niin pärjäs sillä alle tonnilla helposti. Joo, niin pärjäs. Niin majoituksessa alkoi tulee säästöjä, kun mä aloin varaa majoituksiin. Majoitusten tasokin vähän laski, mutta... Joo, oli kyllä. Nämä pari viimeistä ei ole mitään varaa. Nyt tulee parempi. Sangmais. Joo, ja kysytään nyt Nikalta, mikä oli sun niinku, jos otetaan eri mestoista näitä niinku paikkoja tai kokemuksia yhteen, niin jos sinun pitäisi päättää, mikä oli esimerkiksi Koh Samuista paras kokemus tai nähtävyys? Mä sanoisin, että Samuilla oli tavallaan paljon niitä rantoja. Mun mielestä ne niinku rannat yhteensä oli melkein paras kokemus Samuilla. Et siellä oli niin paljon niitä rantoja, että niinku pystyt ajaa vaan tietä pitkin ja se on koko ajan niinku ranta siinä. Niinku, ihan niinku koko ajan ajan rannikkoa pitkin. Mulla taas, mä voisin sanoa ehkä se klubilta, kun käytiin tanssiin, se oli hauskaa. No joo, se oli kyllä vitu jees. Ja nähtävyydestä oli Overlap Stones. Joo, mä enemmän itse ajattelin just luonnon kautta. Joo. Mut joo, se oli kyllä hyvä kanssa klubilta, se oli yllätti kanssa positiivisesti. Jos mennään eteenpäin kohtaolle, niin mikä siinä sytytti? No tavallaan se semmonen intiimi, se oli niin pieni saari tietyllä tapaa. Se keskusta oli helppo semmonen, että sä pystyt kävelemään sen helposti siinä. Kaikki on keskittynyt tavallaan siihen keskustaan. Sitten siinä on vaan semmonen yksi iso ranta siinä keskustassa. Ja sit se oli nopea käydä läpi se saari. Mulla jäi mieleen parhaiten mun rakas Ankka-ravintola. Niin, se oli kyllä hyvä. Siinä me käytiin pari kertaa. Siellä on vaan helvetin kuuma ja Jep. porukkaa aina paljon. Tosi suosittu, joo. Mutta ei mikään ihme, että on suosittu, että on kyllä hyvä. Jep, ja sit mennään eteenpäin Koh Phangangille. Koh Phanganille, niin varmaan se Freedom Beach näkee olla tasanne kyllä. Ja eniten. Mä sain traumaa jo siitä. Se oli kyllä hurja. Todella hurjaa, ettei mitään turvaa toimii siellä. Semmonen helvetinmoinen pudotus sinne viidakkoon. Vai oliko se Paddle Beach? Paddle Beach. Kyllä se oli Paddle Beach. Oliko se Paddle Beach? Missä oli Freedom? Freedom oli mun mielestä jossain muualla. Mutta ei mennä nyt siihen. Se oli Paddle Beach. Se oli kans meitsi hienoin. Se tunsin siellä ylhäällä ihan täpinoita. Sitten kun oli niin hullu keli siinä jossain vaiheessa, niin oli... Joo, kun mentiin sinne. Oli vuoret liukkaat ja oikein vaarallisia. Ja sit me lennettiinkin Chiang Mai. Mikäs Chiang Mai? Takas Samuille ja sit Chiang Mai. Joo, mites Chiang Mai sitten? Chiang Mai. No yleensäkin varmaan noin temppelit, että niitä on niin paljon siellä. Sanoisin, että varsinkin jos tikkaa kierrellä temppeleitä, niin kannattaa mennä, kun tuolla on tyyliin joka korttelissa on yksi iso temppeli. Niitä on ihan älyttömän paljon. Ja sit me ajettiin ulos siitä kaupungista Sticky Waterfallille. Joo, Sticky Waterfalls oli paras. Se oli ihan älytön. Ei maksanut mitään ja ihan sairaan upea kokemus. Kaikkea semmoinen, niinku, ei ollut päräyttäviä vesiputos, missä mä oon ollut, vaan semmoinen niinku just niinku hauskin vesiputos, missä on ikinä ollut. Pystyy kiipeä ihan pohjalta ylös asti ja sit uiskentelee siellä. Ja Paissa sitten oli 2 yötä ja se oli paikanjon ainakin. Joo, se oli hieno. Siinäkin oli vähän sitä hauskaa ja challengea ja kaikki mikä semmosia pistää vähän semmosia vaaratilanteisiin ja vähän sille adrenaliinin sydämen pomppimaan, niin se kyllä niinku sytyttää. Et joo, Hanoissa kovat odotukset kyllä. Kovat odotukset, joo, en ole ite käynyt niin. Jännä nähdä ihan, pitää vähän ensin tietenkin alkuun vähän tunnustella sitä kulttuuria, että ilmeisesti vähän erilainen kulttuuri taas kuin Thaimaassa, että voidaan vähän päästä siihen paikalliseen mielenmaisemaan. Joo, ja pitää... Osataan vähän käyttäytyä. Ja kielen puhuminen voi olla vaikeampaa. Joo, pitää opetella taas niitä perussanoja. Jep. Se osoittaa myös kunnioitusta niitä paikallisia kohtaan, ettei pelkä lenkul väännä. Joo, ja ruokamaailma kiinnostaa erityisesti. Todellakin. Se niinku monesti... Ja kahvit. Joo. Alright, palataan.